Yhteistyössä Visor Kaihtimet. No maailman pisin pre-season oli eikä yhtään ennakkoa ehditty tekemään, että kyllähän me jotain jalkapallon kanssa on tässä tehty, että meillä on joukkue muuttunut aika paljon viime vuodesta, että paljon jäi pelaajia, mutta paljon myös lähti. Nyt meillä on paljon enemmän, meillä on varmaan 10 pelaajaa enemmän ainakin tuossa meidän rosterissa. Toki kaikki ei ole pystynyt vieläkään aloittamaan harjoittelua pitkäaikaisten vammojen takia, mutta että meillä on nuorempi joukkue, edelleenkin nuorempi joukkue ja meillä on vielä uusia niin kuin sopimuksia on tässä tehty tälläkin viikolla. Että, SIK Akatemia Suomen Cupissa on ilmeisesti kovin vastus, mikä meillä tulee tässä niin kuin ennen sarja-alkua. Että on joukkue, joka on pelannut Veikkausliiga ja ykkösen joukkueita vastaan tässä pitkin talveen. Ja heillä on joukkue, joka on rakennettu semmoiseksi, että myös pysyy ykkösessä. Nuori joukkue, mutta että on siellä myös niin kuin ulkomaalaisvahvistuksia. Ja tietenkin Suomen Cupissa varmaan ei edustuksen pelaajia siellä taida olla, mutta samahan se on meillä se tilanne, että sillä omalla rosterilla mennään. Että meillä on paljon 0-4-0-3 syntyneitä pelaajia, jotka pelaa myös avauksessa. Että tässä näitä uusia tarinoita kirjoitetaan. Että viime vuonna oli Lasse Ikonen ja Otso Liimatta, jotka paljon pelasi meillä, vaikka oli edustuksen pelaajia, niin ottivat steppiä. Totta kai Joona Lohela, Onni Suutari, näitä pelaajia niin kuin oli, jotka meillä pystyi pelaamaan miesten pelejä uskottavasti ja olivat niin kuin kentän parhaimmistoa niin kuin koko ajan, niin näitä tarinoita, nyt siellä on uusia pelaajia tekemässä sitä, mutta totta kai me tarvitaan kokeneita pelaajia ja meillä ei niitä hirveästi ole. Et meillä on kokoonpanossa yksi viime vuosituhannella syntynyt, että 01 on meidän toiseksi vanhin pelaaja sitten. Tosi nuori joukkue, mutta se on peli, jota me tosi kovasti odotetaan. Lyödään kampoihin niin paljon kuin pystytään ja tehdään niin hieno tapahtuma kuin voi. Valitettavasti pelataan sisällä, mutta että sillekään taas ei voi mitään. No Suomen Cupissa totta kai halutaan niin kuin näitä virallisia pelejä. Kakkossa ei liikaa niitä pelejä ole, että kyllä meille mahtuu Suomen Cupin pelejä. Että Arpa ei ollut ehkä niin kuin ihan paras mahdollinen, jos mietitään jatkoon pääsyä, mutta että kyllä me lähdetään haastamaan SJK Akatemia. Että he joutuu tekemään yhden maalin enemmän kuin me. Ja jos on 90 minuuttia tasaa, siitä ammutaan pilkut. Ja niitäkin me on harjoiteltu jo niin kuin useamman viikon ajan, että useamman kerran ammuttu. Kyllä me uskotaan siihen, että me pystytään laittamaan kampoihin. Ja toivotaan, että päästään jatkoon ja saadaan sitten tuonne viikolle aina silloin tällöin niin lisää pelejä. Kakkosen kausi alkaa vapuaattona 30. päivä huhtikuuta ja vastassa on GBK vieraissa. Sama joukko, jonka edustus kohtaa nyt ensi keskiviikkona vieraissa, että siinä saa nyt yhden vastustajan skautattua. Lisäksi mä oon nähnyt Ropsin ja OTPn ja Herkuleksin ja muista joukkoista mulla ei ole minkäänlaista käsitystä. Että mä en tiedä, onko sillä nettisivuja olemassa kaikilla joukkoilla ja päivitetäänkö niitä, mutta en ole kyllä käynyt kattoon siellä. Että sarja kun alkaa, niin sitten sitä pystyy paremmin skauttaamaan näitä vastustajia. Että tulee taas mielenkiintoinen sarja, että ei oikein tiedä mitään odotettavissa, mutta tästä omaa peliä kehitetään niillä resursseilla mitä on, mutta että enemmän se on sitä pelaajakehitystä meillä. Että nyt esimerkiksi eilettäin niin oli useita pelaajia oli edustuksen mukana ja toissapäivänä, että oma joukkueen peli valmistautuminen tapahtuu sillä, että osa joukkuetta harjoittelee reservin mukana ja osa edustuksen mukana, mutta se on se meidän juttu ja siihen meidän täytyy kaikkia sopeutua ja viime vuonna se meni hyvin, niin kyllä mä nyt vahva odotus on siinä, että se menee myös tänä vuonna hyvin.